Joo, tervetuloa tänne Ristiinan Liiansaareen. Tämä Liiansaari on noin 11 neliökilometrin kokoinen saari Saimaassa ja minun kotikyläni ja kuuluu isompaan noin 84 kilometrin Himalapohjan suuralueeseen. Nyt ollaan täällä vedenjakajaseudulla, tai voi tätä myös sanoa sillanpääasemaksi, että tää Liiansaari on Ristiinaa, niin sitten tuolla vastapäätä on Suomenniemen Laamalansaari. Laamalansaarikin on noin 6 neliökilometrin kokoinen saari. Ja tässä kansankielellä sanotaan tätä paikkaa Salmenniemeksi, mutta tuo salmi on Mustalon salmi virallisesti, ja tää on monen paikan raja. Kuten on mainittu, niin Ristiina on Suomenniemen raja, ja oliko sen 1700-luvulla niin Turun rauhan aikaan niin Liiansaari tässä niin kuului Ruotsiin ja tuo vastapuoli Laamalansaari kuului Venäjään. Ja tää oli vanhojen läänien aikaan, niin tällä puolella oli Mikkelin läänin raja ja tuolla puolella oli tuo Kymen läänin puoli sitten. Mutta joo, tässä tällainen siltanäkymä näin alkuun.